kyllä teki hyvää. Moikka! Toivottavasti tykkäsit treenistä. Mä oon Härkäsen Jarno, liikunta- ja hyvinvointialan kouluttaja, yritysvalmentaja, personal trainer ja muun muassa 3 kirjaa on treenaamisesta jo kirjoittanut. Ja mulle rakas laji on liikkuvuusharjoittelu. Täällä YouTuben puolella mä jaan tämmöisiä helppoja, kevyitä treenejä, joilla sä pääset tutustumaan siihen, että miten hyvältä sun keho voi tuntua, kun sä teet tällaisia vaikka päivittäin, pääset eroon jumitiloista. Jos sä haluat kehittää sun kehoa lisää, haastavampia treenejä, sellaista, missä välillä tulee vähän hiki, niin sitä se oikea liikkuvuusharjoittelu on. Ja sitä mä tarjon taas mun valmennuksissa. Ja jos oot kiinnostunut haastamaan, kehittämään toimintakykyisempää kehoa, kaupan päälle vielä pääset eroon sun kiputiloista, niin meepä osoitteeseen kotivalmennus.fi. Nähdään treeneissä!